Joo, niin joo kyllä. Ja tämä on hyvänä esimerkki kanssa justiin, että jos toinen kirjailija kirjoittaisi, että Lahdenperä kirjoitti nimessä parkkipaperiin, niin Kilpihän ei niin lyhyitä muotoja viljellä. Ja Lahdenperä kirjoittaa, painaviltaan nyt kirjoitettiinkin nimen vakavaa paperin pintaselkiin. Kynä kynsi kuin olisi sulankärki Martonurmen käännössä paatuneen kesantopellon savikoilla. Hartia väänsi kuin lapio työn ponnistuksissa ja ojanpohjan nostossa ja suu autti osaltansa tuikeata toimitusta kiskomalla väkivängältä huute hörppää samoille vinoille ja huirunkoukeroille, kuinka kulloinkin oli sulkarapsun työläs vaelto ja kurssinkuro paperin tasaisella ja nousuttomalla vastamäellä, jonka taipaleella saattoi ihminen hengästyä matkalla, ennen kuin oli kunnialla ja ilman pahempia äkkipolvia rativiivan rihmalta enempää yläviiston kuin alaspäinkään kommastellenkaan päässyt vasemmilta reunoilta oikeanpuolisen laidan rantahaminoita kohden. Se oli Lahdenperän kirjoitus.